No niin, päivää kaikille kuvista. Näette, se on Klapaa täällä ja maratonin viikko jatkuu. Nyt ollaan jo toka vika osassa, eli kuudes osa tulee nyt jo. Tosi nopeasti ollaan päästy eteenpäin. Tässä tarinassa nimenomaan, vaikka onkin nyt ollut tässä takapakkia vähän tämän Satsuman kanssa, mutta se on ymmärrettävä, kun Satsuma on kyseessä, niin se on aina semmoista säätöisen kanssa. Nyt on niinku erykannu. Mä täytin sen, se oli ihan tyhjä. Ui saakeli. Se oli vähän tilkka. Sillä olisi päässyt ehkä just tuohon kaupalle, mutta ajattelin vettä täyteen. Nyt toivon mukaan tämä auto sitten liikkuu tuosta. Se riittää, että se menee kaupalle ehjänä. Niin ollaan sovittu. Jos se hajoaa, niin sitä se pitää sitten korjata, eli... Se voi olla, että jouduttaa vielä korjauspuuhin, mutta toivon mukaan ei jouduta, koska siitä mennään maratonin viikkoon. Ei se mene pieleen, mutta sitten tämä niinku tarina vennyy sitä pitemmälle. Mutta joo. Nyt vaan tankki täyteen ja... Muistakin tykätään videosta nyt etukäteen, koska... Ja nyt tämä auto tässä liikkuu, niin päästään sitten osa kolmoseen. Ja on taas vissi ihan uusi aihealue sitten varmaan ja... Uutta kontenttia tähän tarinamoddeen. Niin... Tykätkin videosta kommentoikee. Saa... Kommentoi ihan mitä tahansa, kun ei rupea trollaamaan ihan täyttä spämmiä, niin riittää, mutta joo. Nyt on siinä. Ja nytten sitten Satsuma, rakas Satsuma. Minun rakas aviovaimoni. Meillä on ollut pitkä kivinen tie, mutta nyt se alkaa uudestaan. Ja näin, ja kyllä se saakeli, niin se liikkuu, jes! Vähän auraskulmat on vähän niinku... No en toisi ole pielessä, hyvinhän ne on menneet. Auto toimii, nyt saa varsinkin laittaa videolle yläpeukkoon, niin että luikahtaa oikein yläpelttiin, se oli siinä. Entäs lämmöt? No tosi, okei, ne ei ole vielä katossa, eli nyt saatiin auto tänne. Tänne näin kyllä paukkuu, mutta se ei haittaa mitään, kun auto toimii. Meillä voi jättää johonkin kohtaan jopa testiajakki, jos siltä tuntuu. Mutta niinko, nyt en uskalla tulla lähteä liikkeelle, jos pitää nytkin mennä. Otan mieluummin paskarekaan. Semmonen varmuuden. Pelataan varmaan päälle, niin päästään tarinassa niinko tasaisesti eteenpäin. Tietenkin voisi ottaa Satsuma ja toivot se hajoa. Saataisiin enemmän tästä videota, mutta se nyt ei oo... Siitä ei oo mitään järkeä sillä tavalla, kun... Se vaan sitten vennyy. Vennyy ja vennyy se auton korjaamissa. Sitä on nähty niin paljon aikaisemminkin, että... Se on vaan parempi näin, että... Mennään muilla autoilla, kunhan on vaan mahdollista. Ellei tule sitten joku osa kolmas joku kielto muihin autoihin. Ja voi olla, että tästä eteenpäin Satsuma sun ainut autosi. Ajat tällä. Ja näin, osallistu ralliin. Saa nähdä. Mutta niinku kaikki otetaan kyllä vastaan. Tarina pitää päästä läpi. Täydellisesti, ei mitään niinku oikaisuja. Niin vaan mennään tänne näin. Otetaan tuo ja ajetaan kaupan pihasta avata osa kolmonen. Ja nähdään mikä on sitten osa kolmosen ensimmäinen tehtävä. Se voi olla ihan mitä tahansa. Näin. Tämä on kuitenkin joku tuossa osa maratonin viikosta, eli... Näyttää siltä, että... Ollaan vähän jäljessä. Tämä läpäisyä maratonin viikkoa, mutta jos menee yhden osan yli, niin siitä ei haittaa mitään. Se on vaan... Se on ihan ok, mutta rupeaa menemään yli kolmesta, se on vähän jo... ...harmi, mutta ei se mitään niinku kiire täällä päästä tietenkään oo. Aina voi jatkaa tämä maratonin ulkopuolellakin tää pelaamista. Mutta nytten... Joko jännittää, mikä osa kolmonen tulee olemaan, minua ainakin jännittää ihan liikaa jo. Joko mulla on nälkä, tai sitten mulla on maha ihan kuralla tästä jännityksestä. Mahansa nimittäin kihelmöi. Näin, täältä... Mietitään tietä, ettei tule mitään vahinkoja. Aletta, niin kuin heidät myötä tarvii kiinni laittaa tässä kohtaa. En ajetaan tuon kaupan eteen. Ei tarvitse katsoa fussi vetä juuri tästä pois. Nyt minä sitten tapotan pelistä. Teille se ei enää mitenkään. Istutaan tuossa kyydissä vähän aikaa. Osa kolme. Nyt on pitkä tehtävä. Okei. Tuo on tosi pitkä tehtävä. Elikkäs. Osa kolme. Tehtävä yksi. Teemo haikailee vanhan rakkauden perään. No niin, yllätys. Käy mummolassa ja vet tuliaisia.
No se ei oo paha, mutta tämä jatkuu. Pihassa muistat lainanneesi traktorin mummolle. Ja mummon unohtaneen palauttaa se. Okei. Okay. Se vielä jatkuu. Kakkostehtävän valinnan, ei oo pakko tehdä. Traktori pitäisi viedä kotiin ja putkin kaipaa uutta omista. Ja vie puut puukolle ja palaa traktori kotiin. Okei, tuo oli valinnainen. Se ei ole pakko nyt tehdä. Maksetaan ton bensalasku. Mummo kaipas tuli ja se soitti meille, mitä se oli. Sokeria ja maitoksi halus. Täytyy kaikkea pikkusen, niin ainakaan voi pieleen mennä se osto. Eli lähdetään mummolla sitten. Tämä on ollut merkillinen kesä. No joo, kyllä. Millä se paistaa? On, joo, hei. Okei. Eli Teemo haikkailee vanhan rakkauden perään. Teemo sanoo uuden ikkunan, niin kuin näette, kyllä kiiltää. Eli nyt lähettää sitten paskarekalla. Onko sitä meillä löppöä tarpeeksi? Siinä ja siinä. Voitais vähän tankata. Vaikka nyt tuossa onkin meillä tuo täynnä, niin tuo ei tosi paljon mitään. Tämä tankki on iso, niin tankataan pikkusen. Ihan varmuuden vuoksi. Niinkäs nyt tehtävä vielä mummolle tulijaisia. Sehän soitti meille. Niin vie ne tavarat sille. Ja varmaan sitä voitais vaikka mansikoita vie, jos haluu. Vaikka vie mansikoita muutama. Se on ihan ok. Nyt on niinku taas tämmönen 50 tehtävä. Mutta nyt niinku ei passaa silleen. Mutta muita lukkeen, haluaa spoilata itselle nimittäin, niin katsottu nyt toiseen näyttä ollenkaan. Niin traktori pitäis palauttaa, se pitäis ajaa sitä mummolta kotiin. Kottoa vie puut. En tiedä missä peräkärry, onko se täynnä vai tyhjä, pitäisikö puut tehdä. Lukketa puut kaipaa uutta omista, niin varmaan puut hakattu valmiiksi ehkä. Voisi näin luulla, mutta joo. Tuo voidaan tehdä jo johonkin kohta, mutta tältä nyt näyttää siltä, että ei kerettäis tehdä tuota kohtaa. Alkaa tähän maratoniin, koska tuo on niinku... Se on hyvä tehtävä, mutta se on niinku niin pitkä vettä, kun traktorilla pitää ajia, se on niin hidas. Jos pitää puu takaa, se on puoli tuntia, mekin siinä vie puukolle. Ja sitten pitää vielä traktori palauttaa kotiin, eli jos mä vien traktorin kotiin, sen jälkeen mulle mittaa kulkupeliä sitä kottoa pois. Lähiauto olisi siinä mummon luona paskarekka. Niinkö... Ja paskarekalla hinnaus alkaa persistää traktori painaa. Oliko tehtävä vähän tommonen kinkkinen? Ja niinkö voisi tehtävä tavalla, että se niinkö tekis... Että kotona tappat itse ja tulisi kylälle, että... Menis Turun kylille sinne ihan mummon pihalle, mutta se olisi niinkö tunnin tehtävä, eli... En usko sitä mitään kestää tehdä. Koska sitten ainakin, kun loppumaratonin viikko menee siihen. Nyt sovitaan sieltä sitä, että ei tehdä. Se on niinku valinnainen, jos haluaa niinku lisää tekemistä, pikkusen lisää rahaa, mutta... Sitten tuossa niinku osa kakkosen lopussa oli semmonen kohta, että... Unohin lukkeen. Mä tuossa näen, että osa kakkosessa oli jo loppu, että... Halutessa niinku voi nouttaa Teemon paskahuisista 999 markkaa, mutta se ei kyllä vähän niinku halutessaan, eli nyt ei tarvita rahaa mihinkään, eli skipataan se rahan nosto pois. Jätetään se tekemättä, jätetään tuo valinnan tehtävä tekemättä, niin päästään mukavasti eteenpäin. Eli nyt lähdetään mummolla ja matkalla poimittaa mansikoita muutama, se on niinku ihan semmonen läppä, se ei tarvii mansikoita, mutta poimittaa nyt kuitenkin muutama. Ja sitten sen jälkeen en lue enempää noita, että mitä pitää tehdä. Aha. Perushomma taas. Paskarekka hyyttyy. Alamäkkiin. Ei se hyydy, mutta se sammuu. Ja taas, voi. No nyt tuli kiukku, tuli... Nyt takkaan tulee myös auto, elää ajaa meidän persiissä. Oliko meillä kyllä paskat, eikä saa ettää mitään. Nui se pussaa meitä nui, ei tapahtunut mitään. Noniin, lähdin käyntiin. Ne menet tähän taas 5 minuuttia, no niin kiitos. Hyvä homma. Ollaan taas oikealla raiteilla, eli tehtävät etenee hyvin.
Nyt kun tämä päästään, niin sitten luetaan, mikä on seuraava teitä. Me päätään tuon kakkosen yli. Koska niinku tiedät, että tässä on 4 osaa, että meilläkin vielä 1 osaa kokonaan, eli... Tämä on niinku toka vika jakso maratonista, eli tuolla jakson puolivälissä tyyliin kohta, ja meillä on 4 osaakin tekemättä. Tietenkin toinen vaihto tosta leikata osaa pois. No katsellaan mitä tässä käy. Ihmetellään ja katsellaan. Nyt siis mansikoita tarvitaan. Turokit tulee. Sitä ei passa tappaa, jos tulee hätää. Tuolla on mansikkapellot, hyvää. Ihan vaan niinku pari mansikkaa sen pohjalle, niin mummo on tyytyväinen. Sitten se mitä pitääkö tää mummo juttuja kuunnella, niin se on taas toinen homma, se menee tunti. Tunti mihinkin missä hukkuu, että aika niinku... Hyvää tehtävää, mutta myös pitkä vettä, niin jos... Se mummo niinku rupaattelee tunnin siinä. No niin, päivää. Mitä se Maria Pentti? Noi. Okei, on kyllä niinku marjat sitten loppunut. Ei. No. Ai, nyt mä oon tälleen. Riittää, saatiin 2 mansikkaa. No kyllä riittää mummolle. Mumma ei oo mikään mansikkaystävä, niin se riittää 2 mansikkaa, suvittain näin. Nyt niinku tämä on nyt tämmönen homma keksimä lisää juttu vaan tähän. Ei mikään rikoinen, mutta pari minuuttia tähänkin meni hukkaan sitten. Jääkö vaan eteenpäin? No mitä se ukku rupes huutamaan? Nyt tuo mansikkapeto vettä vähän vastaan, no nyt päästi irti. Ja edelleen muistakin laittaa kommenttia. Mikä on teidän mielipide tästä? Haluatteko tulevaisuudessa jatkoa tämmöiselle sarjalle? Kommentoja saa ja pitää. Mutta joo, nyt lähdetään jatkamaan. Nyt otan siljut matka mummolle, että mennään ajamalla. Jos ei teitä tämän matka kiinnosta, niin laittakaa vaan se nopeutus sinne videoon, niin näettekö ollaan perille. Katsotte joku 3 kertaa sen nopeutuksen, niin aika nopeasti ollaan perillä sitten. Sitten ollaan pikkuraava ja rallikuski samalla. Joo, meillä on tankki, onneksi puolivälissä se riittää tämän matkan ja jää ylikkiin. Minnekin pitääkö sitten mennä seuraavaksi? No, mitä siinä meillä puuttuu? Meillä traktori meillä... Tää meillä niinku on traktori. Tavallaan ois, saada mummon pihalla. Saattais nyt unokattua se. Moposta ei oo mitään tietoa, kotona ei ainakaan ollut ihan kylällä. Se on jossain piilossa varmaan. Ja se on Teemon pihassa. Natsuma on kylällä, paskarekko on hallussa. Okei, hyvältä näyttää. Eikö vaan vauhtia. Vähän tässä auto, tässä mennään heittelehtiä, mutta onneksi pysyy hallussa senttää. Itosta silmä ja kaasua. Nyt sitten taas kun kysymys kuuluu, onko meillä oikeita tarvikkeita mummalle. Se pyyti ottaa sokeria ja mitä lie vaippoja, en muista. Elä sammu. Hyvä. Ainakin hyvä homma se, ettei vielä kertaakaan niinku ajettu mehtään eikä kuoltu. Siitä itekin on jo yllättynyt. Vaikka onkin pieniä semmosia virta tullu ajaessa, mutta ei mitään semmoista olis kuoltu. Tai menty mehtään. Noin. Entä jos mummo joku toinen mitä sit pitää tehdä? Nimittäin kello on 5 jo. Tää välttämättä oppii. Kotona enää. Jos ei onnistu, niin jatketaan matkaa. Ei se tällä oo. Okei. Okay. Tehtävä oli, että... Vie tulijaisia. Joo. Traktori näköjään tuolla takana. Okei. Okay. Mut varmaan riittää, että jättää tähän, koska... Mummolle tuli ja se ei niinku mitään pyytänyt meitä virallisesti. Eli tulijaisia. Se jätetään mä tähän pöydälle. Ihan hyvä, että se ei ole kotona. Ei tarvii ihan juttu, niinku se juttu, että sä nyt kuuntelemaan
miljoonaksi päiväksi. Mä kaikki tohon pöydälle enää tiisti. Ja kyllä ottaa niinku se tulee tänne. Mummo sai hiivaa, voi tehdä pullia tai kiljua. Sokeriakki on kiljuu. Missä muuten on kiljuämpäri? Se meillä niinku puuttuu kokonaan. En tiedä yhtään minne se on viety, mutta joo. Otetaan pari kaljaa nytten, sitten luetaan lukemaan seuraavaa tehtävää. Eli tehtävä 3, kun palaa sen kakkosen yli. Eli tehtävä kuuluu näin. Palaa takaisin kylälle. Teemon juttu sille. No mennään Teemon jutuille. En lue enempää. Eli takaisin Teemolle. Tämmönen pikakeikka nähdään kylällä. Malttakee hetki. No niin, täällä sateisista tunnelmista palataan Peräjärvelle ja selvittiin matkasta eihin. Nahoin nyt vaan sitten mennään Teemon jutuille. Niin Teemo kertoo, mitä sitten pitää tehdä. On aika kyllä kova sade nytten. Mutta eipä se haittaa. Tunnelma on edelleen korkki. Ai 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 ai. No niin. Kauppa auki. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Tämä on se äskeinen dieselin lasku, okei. Maksetaan se pois, kun se on pakko maksaa. No joo. Tehtävä jatkuu näin, että ollaan palattu Teemon juttuselle, niin... Teemo on lainannut hiasa ja ilman lupaa. Mitä helvettä se mun hiasa oot lainannut? Nyt oiskin lihakirvelle käyttöä. Vai mitä pikselileuka? Tai pikselikaula? Eli Teemo on lainannut hias ilman luppaa ja se ottaa tankki tyhjänä hänen pihallaan. No selvä just. Onko se Teemo muuttoapua kaivannut? Kyllä voi hakea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kerro. No sä voit muualta hakea satana muuttoautos. Etkä minun pihasta, hehehe. Tässä lukee, että nouda hiasia ja tankkaa se, okei. Eli hinaattaan tällä se. Koska niinku... Varmaankin noutu tarkoittaa, että se voi hakea minä tahansa, ei tarvii niinku tuonne juosta. Tää mennä tuonne ja sitä ajaa hiasta, niin se pitää meidän paskarikkaus tuolle, niin tässä sitten juosta tai estä, niin mennään vaan tällä hinaustaktiikalla. Eli Teemon pihassa on hiasa, on ilman luppaa sitä lainannut. Ja tankki tyhjenä. No eipä se haittaa, mutta saa hiasa takaisin ja... Sitten se pitää tankata, eli meillä on 4-5-8 rahaa, niin... Nyt ruppee vähän kaduttamaan se, että mä en ottanut sitä 999 markan lainaa. Tai sitä palkintoa, mikä saatiin toka jakson läpäisystä tai toka osaan. On aika iso apu ollut, mutta se nyt jää noutamatta, niin sitä ei saa enää takaisin. Moi voi voi. No eikä se niin tarkkaa oo. Kyllä näilläkin varmaan pärjättelee, tulee mitään sitä isompia menoja. Eli tänne näin, Teemo asuu täällä. Olisiko pelissä paskanta, niin paskottais Teemo postilaatikko täytteen ripulia. Niin se on siinä. Noin. Ei oo väliä miten se hinaattaan. Otetaan vaikka tätä... Otetaan tosta takkaa kiinni. No pitää kiertää, kun on vielä puuhunkin ainut tuo auto. Voi... tankki tyhjenä ilman luppaa lainattu tässä vielä puussa. On kyllä aika niinku... Törkeetä toimintaa, mutta joo. Saatiin painut hiasi takaisin, mikä on tästä tiemme kulkupeli sitten. Koska rekka on niin raskas ajettava, niin tämä ei ole mikään hyvä plus. Hiasissa on myös hyvää tavaratilaa. On parempi kuin tässä, niin... Ja se tulee tämän jälkeen käyttö, jos sitä saa käyttää varmaankin. Nyt tankattaa auto, niin saa sitten lukki seuraava tehtävä. Näköjään kauppakin on vielä auki yli tunnin, niin keretään just tankata tuo hyvä homma. Ei tarvii sitä aamu odottaa. Joo, nyt alkaa tehtävät näyttää... Hyviltä, niinku ihan hyvältä näyttää. Ei oo kovin vaikeeta nyt ollu. Tämmösen niinku noutokeikka sun muita eestasajelua vähän tähän väliin ollu. Kelpaa kyllä mulle ehdottomasti, ei mitään ongelmaa. Joo. Mikäs tuolla on? Mä sanon se tyhjä kaljakoppa, mikä heitettiin. No niin, ei mitään. Väärä hälytys. Onkohan sitten hiasissakin tankki ihan tyhjä voi olla. Eikö niin olihan se, kun se luki, että tankki tyhjänä, joo. Eikö en taas omiani tässä.
On taas tämän jälkeen pakko pitää tauko. Tämä on niinku kuudes jakson putkeen, mutta että se nauhoitan yhteen putkeen, niin alkaa vähän pää olla aika pehmeänä ja... Olisiko se siinä? Tauttaanpa. Työt irti. Onneksi tosiaan sen tankkaisut ei niin kallista, onko se aika pieni tankki. Nyt sitten laitetaan tähän näin. Niin saadaan tankattu, eli meillä tämä pitää liikutella tai niinku ajella. Täältä tönästää vähän. EOA 117. En osaa asioida. Ei. No niin, tämä täytteen saadaan seuraava tehtävä luettua. Tämä oli helppo, tosi helppo tehtävä. Joo, en lue ennen kuin tämä on tankattu. Mennäs tuo hinta, 41 markkaa, mutta ei passa ihan kaikki rahoja kuluttaa. Koska niin kuin en tiedä yhtä, tuleeko lisää palkintoja missä kohin. Ja mitä menoja meillä tulee olemaan, niin tuli vaikea sanoa. 87. Ja nyt saahan täytteen tankattua tosi helposti. Nostaa 700 markkaa lyhyvän täytteen vaan ilman mitään kahtomista enää. Joo. Lataa, täytä nyt se. Mahaki kurni, pitäisikö syyvät tämän jälkeen? No niin, eihän se pistolikäsä mene kiinni tietenkään. Kukolla vaan yksi käsi olevinna. Nyt kun joo kalja ja röykä, niin on 4 kättä tyyli. Hyvää päivää. No niin, terve. Mutta nytten osaa kolmosen jaksoko tehtävän, eli nyt lukee, että nyt alkaa olemaan auto. Nyt alkaa autoja olemaan pihaa täynnä, okei. No tavallaan. Joo. Jos olisi traktorikki, se olisi aika täynnä pihaat. Seuraavaksi etsi kiljuämpäri ja laita kiljut porisemaan. Vinkki. Siellä pönttö, missä asiakas. Okei. Siellä pönttö, missä asiakas. Eli se on niinku tuolla... Se on jokeen luona. YKK4VQ. Otetaan sitten kilutarpeet mukaan, niin... Nui. Jätetään tämä tähän. Eikä oteta mukaan tuonne konttiin, koska mä tarviin vettä tuolta järvestä, sit kun mä saan sen pöntön. Niin nyt alkaa taas uusi siirtymä taipale. Pitää mennä jokeen luokse. Sitten kun on kiljut, niin... Voidaan siirtyä seuraavaan tehtävään. Eli tavallaan sitä... Voidaan sitä Voidaan sitä Freetarin lähijoesta ottaa, mikä virtaa sitä sillä alta, voi ottaa veet. Tehdään se kilju siinä kohtaa valmiiksi ja sitten lukki se tehtävä, että edestakas ajo, jos tarvii sen lähellä olla. Sitten tulee tänne kylälle, että jaha, sitten mä luen ja sitten huomaa, että aha. Tehtävä olikin siellä, mutta joo, nyt leikataan taas nähdään. Siellä jokeen luona, jos se on siellä, niin näkemisiin. Voi helkkarikon meinais tulla paskaa housuun. Tossa nimittäin niin Turro ohittamassa viivalla tässä suoralla. En tiedä minnekin se jäi, mutta... Ja niinku osui minun perään ja mä niinku menin sivuluisussa kyleellään kohti puuta. Onneksi se puu oli semmonen, mihin ei voi kuolla. Nimittäin se meni suoraan sitä puusta läpi. Oli muuten paskaa housussa, että kohtako tulee ensimmäinen kuolema, mutta ei, ja se pönttönäköjään on tossa heti. Siltä ei ollut oikeastaan mihinkään laitettu piiloon, vaan se oli täällä jokeen luona. Sillä pönttö, missä asiakas, eli hyvin hoivallettu. Nyt vaan sinne pönttö, meillä on killutarpeet. Nyt tähän jaksoon vielä laitetaan killut tulemaan ja sitten savetetaan tuohon korjaamolle tuo peli. Ja tehdään viimeiseen, eli huomiseen jaksoon sitten tämä osa kolmonen loppuun. Mä just matkalla mietin, että en varmaan osaa nelosta kerkiä avata ees, niin... Eli huomiseen viimeiseen jaksoon tehdään tämä osa kolmonen loppuun. Meni siinä tunti tai 5 minuuttia, se tehdään erillinen jakso siitä. Sitten sen jälkeen, no tuollahan se onkin se Turo. Sitten sen jälkeen niinku...
Eihän nelososa ihan erikseen niinku, se ei oo sitä maratoniviikkoa, vaan nyt se jatkoo sille. On semmonen jakso pari kolme se vika osa varmaan, niin se on sitten siinä. Ei tuli vähän pitempi mitä alun perin oli luullut, mutta se on vaan ihan hyvä juttu. Jos nyt ei varmaan, saakohan tässä ottaa kilju ämpärin vettä, katsotaanpa. Jos saisin, mä voin tässä sen kiljun laittaa tulemasta, ajan tuohon korjaan, mun ei tarvi sinne sillalle päin lähteä. Ihan sama missä se ämpärin täyttää, kun samaa kuravetta joka paikassa. Niin, sinne se pyörii iloisena. Niitä vaan kansi pois. Saako tätä vettä oikeesti? Mitä veikkaatte? Täältä ei saa vettä. Joo. Selvä. Jatketaan sitten matkaa. Tulipa nyt tuokin testattua. Ei mennyt paljon aikaa hukkaa. Sinne vaan ja... Sitten mennään siihen sillalle. Se on järve, niin sitä luulisi saavan, koska järvestä saa vettä, niin se on niin silta joki on, mikä onkaan uoma, se on järve siinä, niin... Sitä luulisi saavan niin kuin vettä tuohon ämpäriin. Joo, niin nyt tässä mä lukee seuraava tuo vitososa, että eikö ei mitään, mä tsekosin ite. Nyt pitäisi kilulla, että tulemassa saavasta lukkeutu toisen vihjeen. Eli, vauhtia vaan. Nyt ei olisi voinut tuohon lopettaa, mutta ettehän tuo kilun loppu on ollut vaan, niin se nyt kauan menee aikaa. Tuli pituuta tunti tai ei. Jätetään nyt tämä tähän. Toinen testi. Aika tuolta sitä vettä sitten. Ei lue ohjeista mitenkään, että pitääkö se olla oikea resepti vai... Riittääkö tuolla laittaa tilkan vettä, mutta mä nyt teen oikealla tavalla sen, niin se on ainakin kunnossa. Tämä täyttyy, okei. Nyt otellaan se minuutti, se täyttyy. Ui saatana, mitä sä täällä teet? Hitloko säikäin, lyyvän tuonne V-joukku, niin se hukkuu. Mitä se tulon sieltä, kun tällä tekee? Nui, mene sinne. Ainakin voit leikkiä kallaa. Joo, se on laiturikki, tommonen pikku onkipaikka on hyvä tuossa. Sieltä se täyttyy, niin kuin näette, tuolta tulee. Sitten vaan sokerit sinne. Ekana hiivasta sokerit, se on siinä. Kansi kiinni, tehtävä suoritettu. Tavetus, jakso suoritettu, läpäisty. Sitten huomenna se viimeinen jakso. Niin mikä, onko se nyt torstaa vai perjantai päivä, en tiedä. Kuitenkin. On ollut loistava maratoniviikko. Just niinku tämä saveen ansiosta. Ilman tätä savea niin ei olisi ollut mitään järkeä sitten mitään maratonia tehdä, kun ei olisi ollut ideota tehdä. Se olisi loppunut se ensimmäisen jakso. Ai niin piti tässä kilju sinne, just. Minähän rupesin oikomaan vähän. Noin. Hiiva sinne. Sokerit perään. 3 4 5 ja 6. Noin, se on siinä. Kansi on kiinni. Ollaan tehty tehtävä sääntöjen mukaan. Nyt sitten kiitos kaikille. Mä sovetan peliin nyt tässä kohtaa ja luetaan seuraava tehtävä sitten ensi jaksoon ja luetaan suorittamaan sitten se siihen. Eli kiitos kaikille, muistakaa tykätä videosta, kommentoikkee. Ja näin. Se on täältä. Morjens.